No niin, terve. Mulla on tässä tämmönen mehtäsuksi pari, jossa on tämmönen ihan perinteinen niin sanottu suomupohja. Ja nyt olisi tarkoituksena sitten muuttaa tämä suomupohja niin semmoiseksi karvapohjaksi. Ja karvapohjan etujahan on ehdottomasti se, että sillä saadaan parempi pito kuin tällä perinteisellä suomupohjalla. Ja parempaa pitoa tarvitaan esimerkiksi silloin, kun tarvii vettä ahkiota perässä. Ja tässä tein tämmöisen lyhyen videon, missä minä esittelen, miten jokainen pystyy yksinkertaisella työkaluilla niin muuttamaan tämmöisen perinteisen suomupohjasuksen karvapohjasukseksi. Ja käydään vaiheetta läpi sen projektin ja katsotaan sitten lopussa, että miltä se suksi rupeaa näyttämään. Eli projekti lähtee liikkeelle siitä, että tarkastetaan tuo, että minkä paksuinen tuo pohjamuovi on ja minkä syvyinen ura siihen silloin voidaan, tai upotus siihen voidaan sitten jyrsiä sille pitokarvalle. Näissä suksissahan on monesti tähän keskelle jyrsittynä tämä ura ja sitten näitä suomuja, ja niistä pystyy varmistamaan sen, että kuinka syvään upotuksen sille karvalle ainakin pystyy tekemään tähän pohjaan. Mutta tässä suksessa esimerkiksi pystytään myös se pohjamuovin paksuus tarkastamaan täältä suksen sivusta. Ja minä olen tämän muovin mitannut, tämä on millin paksunen. Se on melko tyypillisesti millin verran tai 1,5 milliä paksua tämä mehtäsuksen pohja. Tähän keskelle jyrsitty ura tässä suksessa on 0,5 milliä syvä. Ja se tarkoittaa sitä, että me tultavasti tehdään sitten siihen semmoinen 0,5 milliä syvä upotus sille karvalle. Me ei missään nimessä haluta jyrsiä tämän muovin läpi, koska sitten kosteus voi päästä tuonne suksen rakenteeseen. Se on huono asia. Suksen pohjaan, kun ruvetaan jyrsimään sitä upotusta, niin teränä käypi tämmönen ihan perinteinen puulle tarkoitettu terä. Tässä on suora tuo pää ja halkasija nyt on reilunlaisesti tässä, mutta sillä ei ole niin merkitystä sillä terän halkasijalla. Tähän sukseen laitetaan tämän näköistä nousukarvaa, tasaa ostettua kaupasta ihan metritavarana. Voi periaatteessa käyttää myös tällaisia murtomaa hiihtosuksiin tarkoitettuja valmiita karvoja, mutta siinä on metrihinta melko kovaa ja tätä pystyy tillaamaan netistä ja mä laitan tuohon videon kommenttiosioon laitan linkin, mistä tätä pystyy tillaamaan. Tähän on tarkoitus laittaa tuommoinen 380 milliä pitkä pätkä tätä nousukarvaa. Sen pystyy periaatteessa jokainen itse päättämään, että minkä verran sitä haluaa laittaa siihen. Mitä pidemmälti sitä on, niin sen parempi pito, mutta toisaalta myös luisto sitten kärsii tuossa suksessa. Ja jos siihen nyt alkuun laittaa semmoisen vaikka tämmöisen 380 milliä pitkän pätkän sitä, niin sitä pystyy sitten jälkikäteen laittamaan myös lisää, jyrsimällä sitä upotuksesta pitemmän ja vaihtamalla sitten pitemmän karvan sinne pohjaan. Sitten ennen kuin aletaan jyrsimään, niin meidän pitäisi toki päättää sitten, että mihinkä kohtaan se karva laitetaan. Ja tähän sukseen minä aion laittaa se symmetrisesti tuon päkiän tai tämän sitten nivelpisteen molemmin puolin. Kun se oli 380 milliä pitkä tarkoitus tehdä sitä karvasta, niin se oli silloin 160 milliä molempiin suuntiin. Ja sitten maalarin teipillä minä merkkaan sitten tuohon sukseen, että mihinkä asti tulee jyrsiä. Sillä lailla. Eli siinä on nyt merkattuna se väli, joka me jyrsitään.
Ja kun me jyrsitään se upotus, niin me ei haluta jyrsiä tätä reunaa ihan kokonaan auki. Me halutaan, että tähän reunaan jää pikkusen muovia molemmille puolille tähän suksen pohjaan. Tässä mulla on tämä jyrsin. Siihen on laitettu terään valmiiksi. Minä olen kahtunut tuon terän syvyyden kohilleen. Tämä on nyt se kaikkein tärkein vaihe, missä on helppo tehdä se kardinaalimunaus. Ja minä olen nyt mitannut tuo terä tulleisen karvan verran yli puoli milliä yli tuolta tasosta. Ja silloin siihen tulloin se semmoinen reilu puoli milliä syvä upotus. Sitten lisäksi tähän projektiin tarvitaan tämä ohjuri, jolla sitten saat tästä suksen reunasta tuon sen ohjauksen niin, että saadaan tuohon sukseen jäämään tähän pohjaan tuohon reunaan se semmoinen kappee kannas, johon meillä ei tule sitä karvaa. Ja tämä ohjuriasetus on toinen tärkeä homma nyt tässä vaiheessa, että näiden kanssa pitää olla kyllä erittäin huolellinen, ettei tule tehtyä sitten virhettä. Ja siinä vaiheessa, kun aletaan tuon pohjaa jyrsimään, niin sitten ei ole enää paluuta takaisin, ja sen takia tässä kannattaa olla tosi tarkka. Ja nyt on sitten tuo vaste säätty sillä, että tuonne jää semmoinen pari milliä leveä kannas muovia tuohon suksen pohjaan, ja terän syvyys on katsottu kohilleen, niin silloinpa voitaisiin sitten aloittaa se varsinainen jyrsintäprojekti. No niin, siihenpä sitä tuli nyt sitten jyrsittyä nuo reunaohjaukset kuntoon. Tuossa näkyy, että pikkusen kävi niin, että pääsi liian syvälle lipsahtamaan tuo jyrsimentäri ja tuli tuolla näkyviin tuo lasikuitu, mikä on tuo pohjamuovi alla. Se ei vielä ole ihan katastrofitilanne, koska siinä on se lasikuitu vielä. Mutta sitten kun tuo läpi mennään ja tullaan siihen puutimeen, niin sittenpä se on vähän kinkkisempi homma ja vaatii jonkunlaisia korjaustoimenpiteitä. Nyt sitten kun nämä reunaohjaukset jyrsitty, niin sitten vaan jyrsitään tuosta keskeltä tuosta välistä pois tuo materiaalia. Silloin meillä on se upotus valmiina tähän sukseen. Siinäpä meillä nyt olisi sitten tehty upotus karvoille. Reunoja voi sitten pikkusen viimeistellä hiemupaperilla. Tämä pohjamuovi on aika helppoa hiottavaa ja saapi aika äkkiä nuo purseet pois tästä kevyellä hionalla. No niin, nyt on sitten molempiin suksiin jyrsitty pohjaan tuo upotus. Niin kuin näkyy, niin tässä toisessakin suksessa niin kävi niin, että tultiin aavistuksen tuon pohjamuovin läpi. Vaikka jyrsintäsyvyys on pysynyt koko ajan samana, niin sen verran on heittoa tuossa pohjamuovissakin, että jossakin kohtaa pikkusen pilkistää tuo alta tuo lasikuitu. Mutta tämäkään ei ole vielä katastrofi. Ei ole vielä jyrsitty sitä lasikuitua puhki, mikä on tämän pohjamuovin alla. Ja uskoisin, että tämä ei nyt ongelmia aiheuta. Ja lisäksihän tämä jää sitten vielä sen karvan alle, että sikäli se on siellä suojassa. Jos nyt olisi käynyt niin, että oltaisiin sitä lasikuitua jyrsitty, niin voitaisiin ruveta olemaan huolissaan siitä, että kestääkö tämä suksi enää, kun se joutuu kovalle taivutukselle tästä keskikohdalta ja me oltaisiin tätä lasikuitua jyrsitty pois, niin se olisi silloin heikompi tämä suksi tältä kohdalta. Nyt sitten, kun on upotukset tehty, niin ruvetaan seuraavaksi leikkaamaan sitä karvaa ja siirrytään tuohon työpöydän ääreen tekemään sitä hommaa. No niin, minä mittasin tuosta suksen pohjasta, että minkä kokoinen upotus siihen tuli tehtyä. Mä otan tässä pöydällä tämmönen filmvanerin palanen ja tämä karva on helppo laittaa siihen filmvanerin päälle. Siellä karvassa on pohjassa tuo liima, joka pitää sen nätisti paikoilla tuon leikkauksen ajan. Kun siellä on se liima valmiina, niin sitä nyt ei kannata sitten läntätä mihinkään likaiselle pinnalle, ettei siihen liimaan tartu sitten likkaa ja se huonontaa sen pitoa. Tätä karvaa voidaan yksinkertaisesti leikata mattoveitellä. Katsotaan tuolla viivottimella, minkä kone pitää tehdä ja sitten vaan leikataan sopivan kone pala.
eläin helppo on tuo karvan leikku. Sitten katsotaan tuon pittuus kohille ja sitten voidaan asetella se tuohon sukseen. Sitten pitää vielä nuo nurkat pyöristää ja tähän hommaan käy ihan tavalliset saakset. Tää isommat saakset, niin sitä helpompi tätä on leikata. Sittenpä voidaan pikkusen pyyhkäistä suksen pohjaa jollakin liuottina. Mulla on tässä ksyleeni ja rasvat pois tuosta karvan kiinnityskohdalta, että pysyy varmasti kiinni ja lähdetään karvapaikalle. Ja karvan kiinnityksessä ihan tärkeä homma nyt sitten laittaa se oikein päin, nimittäin tämähän luistaa toiseen suuntaan, vaan ei tunne toiseen suuntaan. Ja muuten siitä suksessa tulee melko hullunkurinen kampe. Pannaan tuo karvan kärki tuonne upotuksen kärkeen ja ruvetaan sitten painelemaan kiinni. Tämähän pysyy tällä karvassa ja valmiina olevalla liimalla erittäin hyvin paikkoilla. Noin. Ja semmonen oli sitten se projekti, eli tämän vaikeammasta hommasta ei ole kyse, kun haluaa muuttaa tämmöisen solmupohjaisen mehtäsuksen karvapohjaiseksi sukseksi. Sitten ei muutu kuin tavarat paikoille ja lattian lakaisu ja muuta kuin mehtää hiihtää.